Täällä sitä seisoskellaan pikkusen tuulisissa olosuhteissa Sky Hotelli Ounasvarran katolla ja taustalla on vielä nähtävissä tämän illan kaunis auringonlasku ja tähän meillä onkaan tänään suunnitelmissa. No, meillä on suunnitelmissa tänään lähteä käymään harrastamassa ja harjoittamassa yökuvausta eli hämäräkuvausta ja tarkoitus olisi nähdä myös vähän revontulia. Tämähän on meillekin ensimmäinen kerta nyt kun lähdetään revontulia kuvaamaan ja toivottavasti tämä ilta on meille siinä suhteessa onnistunut, että me saataisiin niitä revontulia sitten vähän kuvattuakin. Kyllä, ainakin näyttää siltä, että revontuliaktiivisuutta on olemassa, sillä Juho Uutela, joka on Beyond Arcticin revontulikuvaaja opas, joka lähtee meitä tänään tuonne opastamaan. Hän laittoi viesti WhatsAppilla, että revontuliaktiivisuutta on jonkun verran olemassa. Nykyään on aika paljon eri appeja, muun muassa vaikka Northern Lights Alert, jota voi käyttää näissä revontulien pongauksissa, jos ne kiinnostaa. Päälle on pitänyt pukea jo hieman lämmintä ja onpahan meillä repussa sitten vähän lämmintä lisävarustettakin mukana, sillä ensi yöksi on luvattu jopa vähän viileämpää kuin mitä nyt ollaan elokuun öissä saatu tuntea. Ja eväitäkin on matkassa. Pari ruisleipää on pakattu mukaan. Me toivotaan, että tästä illasta tulee kaikin puolin mukava ja hauska reissu vähän yöllisimmissä merkeissä ja mukava näyttää sitten sinullekin, kuinka niitä revontulia oikeastaan voi päästä kuvailemaan. Lähdetäänpä Juhon ja Beyond Arcticin seuraan katsomaan, miten revontulia voi kuvata. Moikka! Moikka! Nyt ollaan täällä ensimmäisessä kuvauskohteessa. Ihan pientä haituvaa tuossa näyttää olevan. Täällä on tosi ihanan pimeää ja rauhallista. Ollaan tultu vähän reilu 30 minuuttia kaupungista pohjoiseen päin. Ja Juho on tässä meidän oppaana nyt vähän neuvomassa, mitä tämä pimeä kuvaus ja yökuvaus yleensä on. Että mitkä on ne ensimmäiset ABC-askeleet, että kuvaus voi onnistua myös pimeässä? Joo, me tosiaan ollaan nyt täällä Pikajärven rannalla tällä hetkellä ja mehän lähdetään tästä nyt tuohon rannalle seuraavaksi ja ensimmäisenä asioina tietenkin niin katsotaan, että meillä on jonkinlainen jalusta kameralle ja sitten me seuraavaksi ruvetaan oikeastaan katsoa läpi noita asetuksia tarkemmin. Elikkä hyvillä välineillä onnistuu ihan taatusti pimeässäkin kuvaaminen. Kyllä, näin se menee. Joo. Eiköhän lähdetä katselemaan yöllistä taivasta. Ehdottomasti. Ollaan saatu jo yksi kuvakin aikaiseksi. Mitäs te olette täällä nyt tähän mennessä touhunneet? No, kamera on asetettu jalustalle ja mulla on tässä nytten uutena tuttavuutena Panasonicin Lumix-kamera ja nyt on ihan tarkoitus ihan tosissaan opiskella tässä samalla myöskin kuvaottamista ja Juho on tehnyt siihen asetuksia. Joo, eli ruvettu periaatteessa niin säätämään ensinnä kamera tietenkin laitettu manuaalille ja ruvettu sitten käsin tekemään säätöjä muun muassa valotusaikaan ja valon herkkyyteen ja sitten myös aukkoon. Ja nämä on yksiä tärkeimpiä asioita nimenomaan kun ruvetaan pimeässä kuvaamaan, että ei pystytä kovin pitkälle tällaisilla perusautomaatti- tai päiväasetuksilla pääsemään, vaan täytyy sitten tietää, että mitä siellä säädetään siellä kamerassa. Kyllä. Ja tuossa itse asiassa ollaan otettukin pari kuvaa ja tehtiin ensimmäisen säätöjen jälkeen vähän vertausta tähän toiseen kuvaan ja ihan selkeästi oli nähtävissä tässä toisessa kuvassa, että juurikin niillä tärkeillä asetuksilla on suuri merkitys lopulliseen kuvaan. Kyllä se näin menee, että se on useimmiten niin muutamien aina testauksien ja useiden kuvien ottamisten jälkeen niin alkaa vasta muotoutua semmoinen kuva sitten tänne, mitä oikeasti ehkä on haettu ja sitten mitä halutaan oikeasti kuvata täällä paikassa. Onhan tässä semmoinen pikkuinen mukava taka-ajatus tälle yöllisellekin kuvaamiselle, eli olisi tavoite saada kuvattua noita revontulia ja näin silmämääräisestihän tällä hetkellä, kun katsoo tähtitaivasta, niin siellä ei välttämättä edes revontulet tällä hetkellä näy. Mutta kun otetaan kameralla oikealla asetuksella kuvia, niin kas kumma,
Täällä on nähtävissä täältä kuvastakin tällä hetkellä ihan tuommoinen hailakan vihreä piirtu tuolla taivaanrannalla. Eli se on ihan niinku revontuli. Ja se on revontuli. Ja se on revontuli. Ja itse asiassa siinä vihreän värin päällä ratsastaa ihan hivenen myöskin violettia. Siis en tiedä tätä tunnetta, vertaako miehet lohen saamiseen vai mihin, mutta minä olen saanut onnistuneen revontulikuvan ja tulkapa katsomaan tähän minkälaisen revontulikuvan minä olen täältä oikein näpännyt. Elikkä siinä on minun ensimmäinen revontulikuva. Ja minusta tuo on ihanan kaunis kuva. Yöllisellä taivaalla tuommoinen vihreä vana muodostaa vähän tommosia, melkeinkö sydänkäyrä menisi tuolla taivaalla. Mahtavaa. Kaunis kuva. Kiitos Juho. Hyvä, mainio. Kiitos Juho, Yes. kun olet ollut täällä meidän kanssa. Hyvä. Niin. Meillä oli oikein osuva hetki tulla. No oli kyllä. Niin se vaan Canoni 450 sai aikaiseksi jonkinnäköisiä revontulikuvia. Ja aivan mahtava tuuri kävi. Jossain vaiheessa kun tultiin tänne näytti vissiin siltä, että ei välttämättä ihan täysaktiivisuus oiskaan päällä. Joo, se oli alustavasti näytti vähän, että voi olla hiljainenkin ilta, mutta siinä tuli yhtäkkiä semmoinen pieni kasvu oikeastaan noihin aktiivisuuksiin ja sitä Joo. kautta sitten niin saatiin hyväkin show. Kyllä. Tanjakin sai mahtavia kuvia ja itsellekin ensimmäinen kerta samalla kuin Tanjallekin tällainen Kyllä. ihan niin kuin virallisesti. Näillä opeilla pystytään varmaan jatkamaan. Ja miten jos Beyond Arcticin reissuun haluaa lähteä mukaan, niin miten saa lisätietoja? No, meihin voi tosiaan meidät löytää helpoiten niin tuosta Valtakatu 21 ihan Rovaniemen keskustasta ja voi olla yhteydessä myös puhelimitse sähköpostilla. Järjestetään tosiaan ihan päivittäin näitä revontulijahtaus, revontulivalokuvausretkiä ja sitten monenlaista muuta valokuvausretkitoimintaa. Ja teillä on myös kesällä toimintaa. Kyllä, ympäri vuoden toimintaa. Joo. Ja videoita löytyy YouTubesta ja nettisivulta löytyy kuvia, jos haluaa käydä katsomassa. Ja Kyllä. niin kuin tänäänkin huomattiin, niin syksy on kyllä hyvä aika. Monesti ihmiset mieltää, että revontulibongaus on enemmän kevättalven ja kovien paukkupakkasten hommaa, mutta sehän ei, mitä tuolla satojen kilometrien korkeudessa tapahtuu, niin sehän ei välttämättä ole ihan täältä maapallon kelistä kiinni. Se on juurikin näin ja kyllä syksy noin niin kuin kuvauksen kannalta niin se on mahtavaa aikaa, kun voidaan vielä avovesistä saada revontulien heijastuksia. Ja avohansikkain. Kyllä, juurikin näin. Niin lämpimässä hyviä kuvia. Niin, siinä on varmaan semmoisia kontrastipintoja olemassa Kyllä, ja värejä ja kaikkia mahdollisia. niitä on hieno kuvata kyllä järven kautta. Ei kannata liikaa tuijottaa siihen vuoden aikaa, vaan ottaa Beyond Arcticin yhteyttä. Päästettekin käymään revontulibongausreissulle. Moi moi!